Nalle Puh viettää ystävänpäivää Disneyland Pariisissa 30. syyskuuta vuonna 2000. Tässä Nalle Puh ystävineen viettämässä ystävänpäivää vuonna 1999. Nyt sinulla on mahdollisuus osallistua Nalle Puh ystävänpäiväkilpailuun ja voittaa matka Disneyland Pariisiin viettämään ystävänpäivää Nalle Puhin kanssa vuonna 2000. Nalle Puh ystävänpäiväkilpailu hyvin varustetuissa vähittäiskaupoissa alkaen 19. toukokuuta ja päättyen 17. kesäkuuta vuonna 2000. Walt Disney Videot. Taikamaailma, jonka voit nyt saada ikiomaksi. Kaikkien aikojen svengihipat viidakossa. No katohan jep. Ala siis juhlia, koska pian sinulla on verrattoman hauskaa odottamasi viidakkosuosikin kanssa. Jokohan sä tajunnut? Walt Disneyn alkuperäinen piirrosklassikko Viidakkokirja. Voit saada sen nyt omaksesi videona. Hauska juttu. Onhan tää. Karhun elämää saa päivät mettä kämmentää. Voi turhat huolet murheet unohtaa. Opi Mowglin ihmispennun kanssa elämää ikiaikojen parhaimmilta ystäviltä. Huolettomalta Baluulta, uskolliselta Bagheeralta ja svengaavalta kuningas Luilta. Koko perhe nauttii tästä villistä Disney-seikkailusta, joka tulvii vastustamatonta jokaisen mukaansa tempaavaa musiikkia. Upidoo, paalun aivot suuhun, paalu järjen sun, viisailun, juhuhu. Walt Disneyn vetävin klassikko, Viidakkokirja. Take me home, daddy! Walt Disney Pictures esittää Tarzan. Disneyn elävöittäjä Glenn Keenille annettiin tehtäväksi löytää uusi tapa visualisoida Tarzan. Onneksi innoitusta ei tarvinnut etsiä kaukaa. Keen oli seurannut poikansa lumi- ja rullalautailua ja keksi siitä Tarzanin liikeradat. Disneyn Tarzan alkaa, kun kaksi hyvin erilaista maailmaa kohtaavat. For once so small, you seem so strong. My arms will hold you, you seem so warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. Cause you've been my heart. Gurchak, pelastin hänet Saborilta. Kaala, katso sitä. Se ei ole kuin me. Sabor tappoi hänen perheensä. Hänestä tulee hyvä poika. Jääköön. Se ei silti ole poikani. Tarzan, mitä sinä teet? Minusta tulee paras apina! Tarzanin paras ystävä on Turk. Mä oon täällä taas. Hei, mikä sulla kesti? Mulla oli vähän tuhollaisongelmia. Tarzan! Noi, se sattu. Mukana on myös hieman neuroottinen elefantti nimeltä Tantor. Oletko varma, että se on puhdasta? Näyttää likaiselta minusta. Mutta se on vasta alkua. Tarzanista on juuri tulossa viidakon kuningas, kun kaikki muuttuu. Aivan uusi eläin saapuu viidakkoon.